Pyydän seuraavat 4 rohkea paikalle. Erik, Hannu, Sauli ja Riitta. Olkaa hyvä, lava on teidän. Voiko Pekka sieltä ylhäältä lauteelta hieman selittää, mitä tullaan tekemään? Idea on lähtöisin Fresnon Petsakutsasta, eli meitä tuli pyyntö tuossa helmikuussa, kun pidettiin viimeksi täällä Petsakutsa, ja silloin oli tämmöinen Global viikko menossa, niin toimittaa heille yksi kuva Oulusta. Ne pyysi 2 tai 19 muustakin kaupungista valokuvan siihen miksiinsä, ja sitten ne otti sinne syyttämiä ihmisiä puhumaan satunnaisista valokuvista yhden Petsakutsa-esityksen verran. Ja idea on siinä, että ehkä vähän annetaan ainakin näille 4 ihmiselle mahdollista kokeilla tätä asiaa, ja ehkä mekin saadaan joku vähän toisenlainen esitys, että ei ole ihan niin paljon valmisteltu kuin kaikkia nämä esityksiä. Katsotaan. Eli 5 kuvaa per ihminen, joo. Saatte valita järjestyksen. 4 edes niin tullut siinä kerrottuna. Jaha, Erik, you're first. Okay then. Hello, I'm Eric. That's a picture. Apparently of a power line. Notice the fine lines and angles. Triangles, very strong. See, those Egyptians, they knew things. It looks like just a triangle, but no, it's 4 triangles put together. Good stuff. Power going back and forth lights up the house. That's what Oulu's all about, power and electricity and triangles. Now here we see a nice, outside of a nice little house. Apartment building, appears to be a stone, yes. Nice little balcony. Now notice the contrast between the white and the, I don't know, I'd say some kind of like yellow, orange. It's, look at that color. Now here we have some trees, which we have lots of in Oulu. And some nice little red piece of sculpture there. Now again, you can notice it's not quite triangular, but a triangular-ish. Notice that. It looks like a dragon, like the Loch Ness Monster, only in ice and with trees. Very nice piece of art. I'm not sure who did it. Here we have some more trees. I told you we have trees. But more importantly than the trees, look behind the trees. You have a house, wood paneling. But more importantly than that, look between the trees and the wood paneling. You see shadows. Shadows, they're there because of the sunlight, which is somewhere over here, which is really rare in Oulu this time of year. But it's getting better. Here, oh, that poor thing. Right down the street here on Hallituskatu somewhere is this old nice wooden building which is either had a bit of a fire or, well, the roof has just had its days. But hopefully they're gonna rebuild it and make it look pretty again. Trees? Everybody doing some more trees? Someone doing trees? I'm done, bye-bye. Kiitos, mun on Hannu Saloma ja puhun tästä kuvasta, joka on joko Kiinasta tai Taimaasta. Tosi netit riisipellot siinä ja nämä ällistyttävät luonnetyyppiset. Wow. Siinä on pottuja. Tämä on hyvin tärkeää täällä Oulussa meille. Täällä viljellään perunaa, koska täällä ei muu kasvaa. Sitä saa syödä, sitä saa halvalla marketista, sitä voi tehdä vaikka mitä, sen voi maustaa ja se on hyvää ravintoa. Sitten tässä on jonkun toden auto liikeessä. Siis mä katon nyt, olisiko se nyt anti-auto, mutta jotakin on vialla, koska autot ei yleensä savuttele tälleen. Ellei siitä on modattu joku hiivatin sauna tai joku, tästä syyllinen eli moottori. Mä en tiedä moottorista mitään, koska mä oon rakennusalalla. Mutta se näyttää komealta, varsinkin tässä kuvassa. Siinä on jotain tuommoista dieselpunkkia. Makee. 2 tahti, I don't know. Ja tästä sitten joku roudamattoja jonnekin tuolla muualla. Siisti präkkäkin. Jason Ryan otti tämän kuvan joskus, kun se meni jonnekin kauko-itään ja siellä oli mahtavaa. Koska voit olla irrottautua todellisuudesta ja muuttaa enkeliksi Aasiassa, niin kuin Risto sanoi. No niin, seuraava. Joo, no siinä katsotaan horisonttia. Niin kuin tässä äsken kuultiin, että Oulussa tätä horisonttia on aika paljon.
Niin, siis mä oon Sauli. Mä oon Turusta ja mä eksyin tänne ihan vahingossa. Mäkin oon katsellut vähän horisonttiin täällä, mutta silti päädyin ostamaan kämpän Oulusta, että miten tässä nyt näin pääsi käymään. Joo, plantaaseja, monenlaisia. Tuli käytyä tuossa Intiassa ihan tässä kuukausi takaperin. Siellä oli myös paljon kaikkea värikästä kasvamassa, toisin kuin täällä, kun kasvaa pelkästään sitä perunaa. Siellä kasvaa kaikki muu paitsi se peruna, pippuri muun muassa, eli tuli käytyä siellä, missä pippuri kasvaa. Niin. Jaha, aika hieno huomio. Siinä on röhnä. Ei kun se on joku otus. Se kiipeää tuossa lasia pitkin ja tekee upeaa tuommoista orgaanista kuviota, vähän nauhamaista. Tää on vähän niin kuin Österlundin Toni näitä kokeiluja. Ja vähän itsekin jotenkin. Niin. Sotkeutunut. Joo. Onks täällä ketään muuta, joka näkee tässä jotain härskiä? No, ilmeisesti siinä on kuitenkin jonkinlaisia suolamuodostelmia ja geissiirejä. Siellä on kuumempi kuin täällä, aika paljonkin. Paitsi teille oli aika kuuma, eikö toissapäivänä, kun oli vähän aurinkoakin täällä. Joo. No meillä näitä ei oo, paitsi tässä, jossain tässä lähellä oli näitä. Ranualla, niin. Niin kuin ne kaikki ulkomaalaiset ajattelee, että Suomessa on näitä otuksia kauhean paljon, niin onhan täällä 1 tai 2. Ja siinä se on hädässä, niin kuin tämäkin. Okei, eli mä oon Riitta ja mut kiskastiin tähän kans tuosta ihan noin vain suitsait sukkelaan. Ja mä ajattelin hyödyntää tätä aikaa kertomalla teille kulttuuriympäristöstä. Tässä on tietenkin tämmöisen apinaeläimen omaa ympäristöä. Ja tässä on sitten puolestaan tulevaa kulttuuriympäristöä. Nythän meillä kaikilla on ihan mahtava tilaisuus vaikuttaa ja keskustella tästä Oulun kulttuuriympäristön arvoista 10.5. Pakkala-salissa. Eli miten tuossa eilettäin todettiin, että Oulussa monesti on hukattu tämä tulevaisuuden kulttuuriympäristön mahdollisuus. Esimerkiksi urheilua ja kaupasta näistä aiheista ei löydetty mitään vahvuuksia. Sen sijaan jäärakentamiselle täällä näyttäisi olevan taitoa. Ja myöskin päiväkodeissa ja kouluissa kävi keskustelussa ilmi, että niissä on paljonkin potentiaalia. Ja samoin kuin maisemissa, tätä uutta Ouluahan yhdistää yllättäen myöskin nykyistä Oulua monet tämmöiset maatalous- ja joki- ja merimaisemat. Eli yllättävän paljon tämmöistä vihreää löytyy. Ja sitten kuuluuko tämäkin vielä minun kuviini? Eli tämä nuoli osoittaa aivan päinvastaisen suuntaan, mihin sitten 10.5. torstaina kello 17.30 tulisi suunnata, eli tuolla päin on Pakkalan sali. Ja muissakin kunnissa kyllä löytyy liittyvissä kunnissa nämä tilaisuudet sitten. Eli tervetuloa! Kiitoksia esittelylle. Ei se ollut ihan hirveetä. Se oli aika helposti ja se meni hienosti. Kiitoksia kaikille ja kiitoksia yleisölle, kiitoksia esiintyjille. Tämä oli tässä. Palataan kesän jälkeen asiaan. Kiitoksia.